Jaha, nyt se onkin sitten tuon jarrusysteemin loppukokoonpanoon aika. Tuossa pani jo tuon piasylinterin kassan. Nyt mä alan vähän puhistelen tässä näitä tämän työsylinterin osat ja eihän tässä muuta. Sittenhän siinä ei kun tuonne vähän sovitella tuonne jarrurumpun noita jarrukenkiä ja eihän sen ruvettava putket kiinni ja kokkele, jotta pellokko se. Ei kai siinä muu auta. Tämä tuntuisi ainakin hyvin liikkuu tuo mäntä tuolla. Tämä tuntuisi ainakin toimivan. Tuossa on tuo jarruputki. Sen nyt voisi laittaa kyllä tuossa paikoilleen. Ja tuohon mulla uutta letkuvaa on. Tuo pitää puhistaa vielä tuo. Tuo jarru säiliö. Minä nyt tuolla kokkelin sitä. Ehtii sitten oikein säiliöissä pelloa jollain tavalla. Jollain tavalla pelloa nuo vehkit, niin he ehtii sitten oikein säiliö. Nyt minä rupean puhistelemaan tässä nämä osat. Näissä on lähinnä nyt muuten on likaisia. Näissä mä olin tuolla koneen työkalulaatikossa, niin näissä nyt on vähän jotta töhkeä näissä. Eiköhän nämä tästä sutta. Sylinter on tuo hyvä ja jopa ilman ruuvikki toimii tuossa. Which nice. Which nice. Tuosta tuli hyvää tästä tuosta. Se pannaan tuohon. Tää on nämä silinterit tullut sitten tuohon Olis vähän näitä pikkusen kastoa tuossa jarrunestessä. En minä nähe muuta. Muuta minä en nähe laita. Tiivistäkää, että olkaa tiivistämään. Tuohon panna vähän jarruneistettä. Entäs muuta näille dottia, vimpokadottia. Pottisit keskuska. Ja mennään siihen. Aika tiivisti kyllä tuolla. Katsotaan nyt vuotako. Aika hyvin tullut. Tuo tullut sitten tuohon. Pikkusen tietysti hölläytte tuonnekin rasvun, niin se menisi tuonne jo tuonne jarrusilinterin yksinteen. Mä käytän tuossa. Paneihin siihen kouhalle. Mä leikon tiivisti ne kyllä männälle.
Katsotaan nyt toi Mikko se is sinne päin. Nämähän siihen tulloo sitten. Eli mä oon vähän... Näitä pitäis hiio kyllä. Näissä on semmonen... Rantti on tuossa. Mitenköhän ne tämmönen? Vai pitääkö tämä olla itse näin päin? Tuo siihen kansa. Nuu. Muin nikkä. Sitten ne vaan nämä tulloo tähän nää. Muin nikkä. Ja tuo tulloo kansa. Mennäkö tuohon tuo uusi kumi? Tästä mä... Uuden kumiin kuuen umi. Olen tuon kumiin siihen. Kumiin. Se käypi siihen ja tuo käykö... Noh. Sinun pitäisi vielä uusi kumi laitto. Perkele kumi. Kumitiiviste. Laitetaan siihen kumitiiviste. Jouset. Minnekähän minä laitoin ne kumitiivisteet. Titu. Tossa on tuo. Tuohon ja tämä tullut sitten tähän kumitiiviste tähän tullut kumitiiviste noin. Siinä on jarrut. Noin. Sitten nämä. Nuo pyörii tuo sietoelementti pyörii. Voisi vähän laittaa tähän. Puhi siivota tätä pikkusen. Melkein pitäis vähän sen näitäkin kiinni vähän tuolla kiinni tuolla. Täällä. Käykös muuten tuohon piäsylinteriin tämä uusi? Kyllä se siihen käypi. Tuosta pannoo sitten sen tutsukan. Joo. Mä noita vähän puhistelen tuossa ja tuota... Piakkoin palaamme asiaan. Aha, ulkoilmis. Eikä ne nämä käypi tähän. Pikkusen pitäis niitä empun verran leviitti. Ottaa nyt keskeltä. Keskeltä. Anno nää, mutta sitten pitäis vähän näitä kohti leviitti.
vähän isompi lekaaja. Lekaaja niille vähän helskytä. Se oikis. Kyllä se asettu se päästä. Kyllä vähän jää. Tässä tuu siitä. Tässä tuu siitä. Käsille noussi. Paremmin se siihen. Tuo alkas olla jo ihan riittävä hyvä tuo. Tuota pitäisi vähän se.
vielä. Kääntö on nyt mään. Seuraavaksi minä kokkuvan tuon piäsylinterin ensin. Katsotaan sitten jatkotoimenpiteet. Oho! Hauskempi on nyt tuossa auringossa toimia. Hauskempi. Tuo. Ensin laittu tuosta. Sen pitäis se. Perhinnössä pitäis se jarruputki melkein tähän ensin laittu. Niin se olisi. Ja työntäis se tuosta. Läpi tuonne ohjaan. Niin se olisi kyllä ensin melkein tehty. Työnnä sen tuota ohjaamon alta läpi. Mikäsin sinne mä. Mikä sille nyt on maksaa penki? Mikäs? Onko sinne reikkeetus? Reikkeetä ei ole ollenkaan. Mitenkäs se nyt tuli? On siinä tuossa. Sylinteri tuli tuohon ja se tuolta tuli sitten. Niin se tuli tuolta reijästä tuli. Se ei tullut tuolta vaan se tuli tuolta toisesta reijästä. Tuli niin kuin tuolta yllätä päin. Silloinhan se pitää. Niinku missä se rei. Tää pitää niinku tuolta tulla ja sitten tänne. Joo pai. Tulla. Sattu vierä, tietysti pitää.
lopun. Jätkö se missä? Se kyllä ei jää. Se tuosta tullu, niin se ei jää mistä kyllä. Mistä kyllä? Ei se jää. Pitäis saa ylöspäin. Eikä oo, kun se pitäis tuosta reiästä nimenomaan. Mitäkäs minä sen sinne sua? Tule. Tuohon on tehty reikä sille letkulle. Mitenkäs minä sinne sen sua? Onpas se nyt monimutkainen. Jaha, nyt siellä on uusi jarruputki ja mä sovittelen vähän, käypkö nyt nuo uudet. Mä oon nyt vähän eri asennossa. Tai eihän se periaatteessa pitäisi olla eri asennossa, kun nyt sen pitäisi olla oikeassa asennossa noin vipuisen siinä. Eikä lettämään sijät. Tiedä, pitäisikö tämä olla nyt sitten. Mä sijätä on tota. Mä vielä alakerrassa kävin aukaisemassa. Mä sieltä on nimittäin nyt, niin ei oo oikein ihan. Tämä niin. Tämä sais nyt olla varmasti lyhyemmällä, koska se on tuo. Ihan tuossa on tuo. Niin sen tulis pitempi liike tuohon. Tuohon. Jarrulle. Sen minäkään tekee. Katon auki, kun tämä. Nekin pihille yritettävä vientäisi sitä auki. Se myö tehdään. Eli tämän käy vielä kahtele ala alla. Sain menemään vähäsen. Vähän enempi liikevarraa tulla tuohon. Polokimme. Passa tuonne kouhalle. Olis mun vähän panna vaseliin. Tuoda vähän niiden vaseliin. Kouhalla. Nyt. Mennyt aika hyvin. Pikkusen mennään tuon tiivisti sinne ja luuppasin sokka. No, en mene minä sinne. Mä oon sinne aika hyvin. Kun sinne jousan sinne vettä. Täältä, joo, se on sinä vettä. No kyllä sen pitäisi pelata nyt. Painasin sitä tuossa. Minä panen tänne tuo jarruputken. Vittu. Minäpä
sitä onkin. Tuolla sinne on jo rasvo jo se täynnä. Peskeli. Mikä paperia osata. Oi hyvä jumala. Tuossa. Paitsi että tämä olisi pitänyt vettä tuosta nohe yli. No voi hyvä vittu. Ota tää pois sen perkele. Vitu apina saatana. Ei lähde ehkä tuo. Tää tulla kyllä irkin tämä. Lähtisiköhän se tämä tästä irti. Käytä sinne päin olevan kauan. En minä. En eikä mikään. Auki se onneksi. Irrota sen tästä. Tarve koko helvetin tota silinteriä ottaa irti. Onneksi kerinä tuota panna meille kiinni tuohon sillä tavalla. Saapko sen tuolla sitten? Mä pitäisin pyörittää siihen. Oi hyvää vitu apina saada. Menis niinku tuolta välistä. Täytyy kyllä tajua vai saisiko sen pyörimään tässä. Saisi tuohon alakkoon. Tää kyllä ehkä sua. Se ottaa sen vielä irti perkele. Siinä ei auta saatana. Eikö otahan irti perkele. Saatana. Vitu perkeleen kullipia saatana. Vituttaa aina tämä oma helvetin löyhkä saatana. Voi vittu mikä teki. Eikö otahan pois kuule perkele sinä. Eikö ota itku, eikö pois mua. Perkele saatana vittu. Otahan pois kuule. Eihän tuo vankin arveli tuohon kohta. Eikö pois. Purahan kuule pois. Eikö pois vaan. Ei sinä ota itku, eikö pois. Pois vuon. Mitenkäs mä nyt tämän, jos minä laitan sen tuonne? Perkele. Vieläkö se irrotuttaa tuon se tuon letkun saatanaan irrotuttaa? No voi perkele rasvapia saatana. Voi vitun muukku helvetin perse silmästä tullut kurja saatana. Voi vittu mä. Pura pois sinä ei auta. Ei kuule auta itku perkele. Pura pois minkä oot kerinä rakentaa, niin ei kun pois kuule. Kuule semmonen homma järjestä. Vähän lisää hommia. Et sinä nyt perkele. Ei tää kuule sillä tavalla. Helepolla ei. Ei kun pois vaan. Kaikki olis uusiks perkele. Mitä uskotsä? Nyt se mulukku tuonne pitäis ajaa sitten. Helvetti. Missä helvetti? Tuolla. Pitäis nyt ajaa sinne. En minä. Ajaa tuonne sinne. Pitäis olla sopiva olla. Niitä sitä ei oo. Lähtikö vetää? Tois lähti.
Ei kun pois vaan. Kaikki vaan pois. Ei kun puuseks vaan. Sillä tavalla se hyvää. Raat muutaman 10 kertaa kaikki. Helvettiin, niin kyllä se siitä. Nähän se. Jengoja on ihan kiitettävä. On sinä jengoja. Hyvähän se jättää jengakauppa käypä. Tissi on kiinni. Eihän siinä, eikö uusiksi. Mäkin vaan parikymmentä kertaa laittaa uusiksi niillä. Ja nyt jossain vaiheessa. Pello. Saatana, saatana. Nyt siinä on muuten tällä. Ihan käsi. Nyt pitäisin ajaa takaisin paikalle. Tää on. Perkele, kun tässä on 49 kertaa purkoja kodannet. Värkkijärjit. Ei tule. Nyt se on se siellä. On se nyt täs tuohon puntti. Mokkari kaksi punttia. Pitää nyt panna nyt tuo sylinteri kiinni tuohon. Mutteri ja puntti pikkuinen ehtiäsi. Niin kun tyypillistä, niin taas kertaalleen piti purkon. Kerkesin laittoon, niin se oli tuota peltä. Ei suonakaan tästä, se piti tuosta yllältä, niin eihän se tuo jääkkäputki taivuperkille. Joo. Eihän se ihty, siitä se jatku. Jaha, nyt ollaankin siinä vaiheessa, jotta mä ruppeen kuotamaan tuonne systeemin jarruneistet. Eli katsotaan tullut, kun tuolla on astia, on tuolla piassa on, jotta jos se sinne rupeaa sylykköä nestettä, kun minä tuossa poleksin, niin sitten ruvetaan tuo jarrut laittamaan siihen paikoille. Lisätään nyt nestettä ensin. Hölläytetään ne vähän nestettä. Lähtäköhän sitä sinne mäneen. Yhtä. Se vuuva ainakaan tästä.
Nyt rupeis tulee. Joo. Nyt rupeis. Hyvä! Toimii, perkele. Kahto vuotaa, kun se tuosta alta. Ei sinä auta itku, se on ruvettava laittamaan jarrukenkiä. Perkele paikalleen. Katsotaan nyt vuotaako se mitenkä suoraan. Se nyt ihan losona vuva aina. Joo. Se on ruvettava jarrukenkiä laita. Perkele.
öljyn, elää hyvä mies. Ajattaa niin kymmenen öljyä. No nythän se rupeaa hommat kumppuun. Ja mihin ne rupeaa?
pellua. Ei kun pois. Ei kun pois. No voi vittu, vitu apina. Muistan joka kohtansa. Voi jestan pujut. Pujat. Miten vaikitat? Perkele, että on somaa. Ei tule. Helvetti. En. Jumala, on perkele vaikea. Tässä on Veikko. Oi perkele! Eiku, etihän apua. Koska mä se saa. Koska mä en etihän apua. Helvetti! Se ei käy. Nyt taitas kärjellä. Ei se ei jää. Tuo. Se 10 mm. Ei oo se. Jos on joku 11, niin tietysti. Thank you.